Bulimian keskiössä on itseään ruokkiva kierre. Ahmiminen tuo hetkellisen helpotuksen vaikeisiin tunteisiin, mutta sitä seuraa syyllisyys, ahdistus ja tarve korjata tilanne oksentamalla, paastoamalla, lääkkeillä tai ylenpalttisella liikunnalla. Tämä ylläpitää ahmimista ja vahvistaa kielteistä kehonkuvaa. Kohtauksia voi laukaista stressi tai tietyt mielentilat. Koska paino voi pysyä normaalina, ulkopuolinen ei aina huomaa ongelmaa ja salailu lisää yksinäisyyttä, mikä taas pahentaa oireita. Katkaisu vaatii lempeää, säännöllistä syömistä ja tunteiden säätelyn harjoittelua. Kerro kommenteissa, mitkä tilanteet sinulla laukaisevat napostelun tai ahmimisen ja jaa tai seuraa tukea varten.